tervetuloa vaan Ville ja hänen omaisensa. Ja tietenkin myös kaikki meidän opettajat, henkilökunta ja opiskelijat. Ja erityisesti Tuulikki, tervetuloa. Oli todella mahtavaa kuunnella vuoron ääntä. Laulat todella hyvin minun mielestäni. Meillä on nyt sitten tilaisuus sillä tavalla alkamassa, että me tässä tilaisuuden aluksi lakitamme ylioppilaan ja lakkien jaon jälkeen minä sitten julistan juhlallisin menoin ylioppilaaksi Ville Tuukkasen. Ja sitten, jos sallitte, pidän Villelle pienen lyhyen puheen. Kaikki ovat yksimielisiä siinä mitään. Sen jälkeen vuoro laulaa jälleen, mutta ei sano mitään, se selviää sitten. Ja minä pyytäisin Satulahden Villen ryhmänohjaajan tänne. Hoidetaan Sadun kanssa yhdessä tämä tilaisuus. No niin, aloitetaan tilaisuus. Ville Tuukkanen, abiturientti vielä tällä hetkellä, tulepas tänne. No niin, Ville, voisitko nousta ylös? Perinteisesti olemme aina tätä suurin piirtein samaa kaavaa käyttäen toimineet tässä tilanteessa. Eli julistan sinut tällä päivämäärällä 4.12.2009 ylioppilaaksi. Sen merkiksi aseta ylioppilaslakki päähäsi. Ole hyvä. Nyt voit istua. Minä muutaman sanan haluan sinulle sanoa tässä. Siinä on nyt mennyt jonkun aikaa, kun sinä tänne Joutsan lukioon tulit ja mukavasti me ollaan varmaan pärjätty. Olet semmoinen iloisen oloinen kaveri ollut koko ajan ja siinä mielessä sääli, että sinusta nyt joudumme luopumaan. Mutta sinä olet saavuttanut nyt sen tavoitteen, minkä olet itsellesi asettanut jo vuosia sitten. Ja nyt sinulla on tämä lukion antama yleissivistävä koulutus. Ja toivon hartaasti, että tästä koulutuksesta olisi apua jatko-opintoja ja elämäsi ajatellen. Eli lukio on yleissivistävä oppilaitos ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että yleissivistyksen määritelmä vähän vaihtelee tilanteen mukaan, mutta voisi sanoa tällä tavalla, että sellainen henkilö, joka on yleissivistynyt, on eheä persoonallisuus, eikä tunne olevansa hukassa ja ulkopuolinen eri yhteyksissä. Yleissivistynyt ihminen tietää riittävästi voidakseen ymmärtää lähiympäristöään, omaa yhteiskuntaansa. Hän ymmärtää niitä riittäväksi voidakseen tuntea olonsa turvalliseksi ja pystyy osallistumaan täysivaltaisena yhteisön toimintaan.
Yleissivistynyt ihminen on sellainen, joka omaa seuraavat perusarvot ainakin. Yhdenvertaisuus, suvaitsevaisuus, ihmisoikeudet, vastuu ympäristöstä ja ennen kaikkea vastuu ympäristöstä nykyään korostuu voimakkaasti. Erilaisuuden kunnioitus. Toivottavasti tämä Joutsan lukio on näitä arvoja voinut edistää. Ainakin meidän olisi pitänyt näitä arvoja edistää. Ja nyt kun sinä lähdet opiskelemaan sille alalle, minkä olet ajatellut itsellesi parhaiten sopivan, sinä joudut varmasti ponnistelemaan aina välistä aika lujaakin. Mutta yhä edelleen on näin, että sellainen tavoite, jonka saavuttamiseksi joutuu todella uhraamaan hikeä ja energiaa, niin se on arvokas. Opiskele luottavaisin mielen tulevalla alallasi. Suomi tarvitsee työpanostasi, vaikka tällä hetkellä ei ehkä siltä aina tunnu. Mutta näin se asia vaan on. Älä anna periksi. Vaikeudet ovat voitettavissa. Ja vielä kerran koko opettajakuntani puolesta onneksi olkoon lakijohdosta, Ville.